Tervetuloa. Tällä luennolla me käydään läpi ELAn litterointiohjelman perustoiminnot. Oikeastaan tällainen niin kuin tiedoston luomisesta sitten litterointiin liittyvien toimenpiteiden niin kuin läpikulku. Ja on monia muitakin ohjelmia, voi käyttää litteroinnissa, että en tarkoita, että tämä olisi ainoa vaihtoehto. Ja myös eri tutkimus aloilla on omanlaisiaan tottumuksia tietynlaisiin litterointikonventioihin ja formaatteihin ja muotoiluihin, ja nämä on tietysti kaikki sille hyvin valideja ja varmasti myös toimiviksi huomattuja. Sinällään tässähän on myös aina silleen, että me ollaan totuttu tekemään tietyllä tavalla, niin sitten voi olla semmoista omanlaistaan inertiaa sitten siinä, että ei välttämättä, itsekin olen tietysti tehnyt kymmenkunta vuotta asioita tietyllä tavalla, niin ei ihan sille helposti ala tekemään jotain ihan muuta, mutta siinä mielessä aina kannattaa pitää silmät auki ja olla jollain tavalla kuulolla, että millaista uutta on milloinkin tulossa, että kuitenkin tämä Elankin on ohjelmana silleen jo yli 10 vuotta vanha pitkälti, että vaikka sitä aktiivisesti kehitetään, niin silti en usko tietenkään, että mikään yksi työkalu tulee olemaan sellainen, jonka kanssa nyt niin kuin loppuikämme tässä työskenneltäisiin. Me voitaisiin ihan ensin katsoa tuon Elannin asennus. Hetkinen vain, kunhan tästä oikea ikkuna löytyy, ja löytyyhän se. Eli tätä ohjelmaa kehitetään Nijmegenin Max Planck-instituutissa, ja heillä on tämmöinen oma sivunsa sinne. Voi olla, jos laittaa vaikka Googleen Elan download tai vastaavaa, niin sieltä se hyvin helposti löytyy, ja sillä on omat versiot olemassa Windowsille, Macille ja Linuxille. Ja tosiaan nyt meillä on menossa versio 6.4, ja se ohjelma aina siinä käynnistäessä kyllä kertoo, jos on tullut uusia versioita, mihin olisi syytä tutustua. Siinä ei ole ollut mitään ihan järisyttävän isoja muutoksia nyt pitkään aikaa, mutta esimerkiksi tämä spektrogrammi, joka kohta nähdään, niin on ihan muutama vuosi sitten vasta tullut esimerkiksi aika merkittävä parannus. Ja täällä release noteissa tietysti on sitten listattu ne muutoksia, mitä on tullut missäkin versiossa, ja siinä mielessä, varsinkin jos omassa tutkimuksessaan hyvin tiiviisti käyttää näitä ohjelmia, ja jos on jonkinlaisia ongelmia, niin sitten se kannattaa ehkä jopa, täällä on foorumi, minne pystyy kirjoittelemaan ja kyselemään kysymyksiä, ja myös katsoa, mitä muut ohjelman käyttäjät on kohdannut. Joo, eli sitten kun se ohjelma on saanut asennettua, niin sehän aukeaa sitten omalle tietokoneelle tähän tyyliin. Siinä on tyhjä ikkuna, ja sitten jos me halutaan aloittaa tekemään uutta tiedostoa, niin sitten tietysti oletuksena on, että meillä on äänitiedosto. Se voi olla myös videotiedosto, mutta silloin jos sulla on videotiedosto, niin sitä täytyy erikseen tallentaa se äänitiedosto erilleen, ja sanotaan, että yksi videotiedosto ja yksi äänitiedosto. Mä oon sinne kurssin materiaaleihin laittanut tästäkin pieniä ohjeita. Ja jos me otetaan uusi tiedosto nyt, niin sitten tässä on vaihtoehtoina, että pystyy ottamaan add media file ja add template file. Niin jos me otetaan pelkkä tämä add media file, mitä se tarjoaa, niin silloin me saada semmoinen ikään kuin tyhjä template siihen, että siinä on vain yksi semmoinen rivi, mille voi kirjoittaa, mutta me ei oikeastaan haluta sitä, vaan me halutaan valita tämä add media file, ja sitten valita tämä meidän äänitiedosto, ja sitten me halutaan valita tämä add template file, missä on ajatuksena se, että meillä on ikään kuin tämmöinen vanha Elan tiedosto, jossa on semmoinen rakenne, mihin me ollaan tyytyväisiä. Ja me voidaan ikään kuin valita se pohjaksi, jolloin meidän noissa muissa tiedostoissa sitten tulee olemaan
samanlainen rakenne automaattisesti. Ja tämä on Elanin kanssa hirveän tärkeää. Nyt mä olen valinnut siitä tuon templatein ja tuon äänitiedoston ja painan OK, niin se avaa sen meille tälleen. Ja koska siis Elanin kanssa työskennellessä usein on haasteena just se, että on hirveästi tiedostoja ja sitten siellä saattaa olla erilaisia, vähän erilaisia rakenteita, kun sitä käsin sorkkia muuttaa. Et me nähdään tästä, kun meillä on tuottanut tätä materiaalia ja meillä on tässä tämmöisiä erilaisia ikään kuin rivejä, millä sitä tietoa voi laittaa, mutta tässä on muutamia tämmöisiä ikkoja, millä sitä saa vähän fiksumman näköiseksi. Esimerkiksi tämä sort tiers by hierarchy, niin auttaa meitä pikkusen paremmin ymmärtämään, että hetkinen, mun täytyy nyt kyllä. Tämä on nyt tämmöinen, nämä templateit on hirveän erilaisia. Ja tämä on yksi, mitä ollaan käytetty aika monessa hankkeessa. Mutta tietysti se on ehkä jokaisen tutkijan kannattaa itse miettiä, millaisen rakenteen siihen oman tiedostoon haluaa. Se keskeinen tieto, mitä tässä kannattaa korostaa, on, että tätä reduced tier height muuten kätevä, se nyt näkyy paremmin. Me on täällä ikään kuin puhuja, niin kuin speaker ykkönen ja speaker kakkonen. Eli meillä on tavallaan erillisesti täällä kaksi eri puhujaa, ja heidän puheenvuoronsa pystyy myös sitten litteroimaan niin kuin erillisesti, vaikka he puhuisivat päällekkäin. Tässä voisi olla erilaisia konventioita, ja tänne voisi laittaa niin kuin myös suoraan ihmisen nimet, tai voisi muuttaa ne nimet. Voidaan katsoa ihan lopuksi, miten sen voi esimerkiksi tehdä. Sitten me nähdään, että tämä vaatii ehkä pientä tämmöistä asettelua, että tämä näyttää hyvältä. Esimerkiksi me voidaan haluta tämä spektrogrammit vähän niin kuin leveämmiksi, ja ne tulee ihan tästä, kun vetelee pikkusen hiirellä, niin nämä kasvaa. Ja mulla on tästä minuutin mittainen pätkä. Tässä on tämä vertical zoom, missä pystyy korostamaan, miten niin kuin paksuna tämä näyttää, tämä varsinainen ääni tässä. Ja tämä on nyt tämä ihan äskettäin tullut uutuus, että me nähdään tässä tätä spektrogrammia. Tämähän on erittäin hyvä, koska me pystytään näkemään tästä jo jonkin verran todella tarkasti, missä sanarajat menee ja missä vokaaleja on muun muassa esimerkiksi. Mehän voitaisiin tätä nopeasti kuunnella. Nyt tämä on kyseessä on suomen kielen näytteitä sarjan Mikkelin nauhoituksia. Ja suomen kielen näytteitä on yksi näitä aineistoja, mitkä on kielipankissa. Niistä on myös video katsottavissa tai tämmöinen laajempi korpuksen käsittelyä video, missä myös mainitaan nämä kielipankin aineistot. Ja ne on CC BY-lisensoituja. Ja tämä tarkoittaa, että me voidaan kielipankin tätä kyseenomaista korpusta ottaa se ja siihen viitaten me voidaan käyttää erilaisin tavoin. Tässähän on meidän kuin vanhaa murreaineistoa, että puhujat on hyvin laajalti 1800-luvulla syntyneitä esimerkiksi. Joo, eli tästä play-napista kun klikkaa, me pystytään kuuntelemaan. Niin nyt ei täällä olekaan ollut, eikä sitten ollut muuta, että Mikkeli aina, jos mitä no tuota Riepposen emäntä, Hilja emäntä, kuinka se nyt oli? Täällähän oli se karjalaisen Liena, semmoinen parantaja. Niin se oli tuolla Hirjärven luona, asu siellä jokki. Se on haavassa se ja sen poika kauva. No mitäs työ siitä kuulitte, siitä Lienasta? Minkälaiset meiningit sillä on? Eli tämä on tämmöinen perinteinen murrenäyte, josta mä olen ottanut tämmöisen yhden minuutin mittaisen esimerkki slicein. Täällähän on näitä erilaisia asetuksia. Niin esimerkiksi tämä automatic backup on yksi hyvin kätevä, että nyt se yrittää minuutin välein tallentaa sitä. Se on aika kauhea tilanne, jos on vaikka tuntikausia työskennellyt ja sitten tietokone sammuu ja sieltä häviääkin tietoa. Ja kannattaa siis tallentaa se oma tiedosto niin kuin hyvin varhain. Ja siinä voi olla erilaisia
erilaisia konventioita. Yksi, mitä suosittelen kovasti, on, että mitä tahansa siinä nimissä käyttääkään, niin no, välilyöntejä ei kannata ainakaan laittaa, ei kyllä myöskään erikoismerkkejä, ja on hirvittävän hyödyllistä, jos sulla on Elan tiedosto, missä on tämmöinen piste EAF-pääte, niin jos sillä on sama niin kuin nimi kuin sillä ääni- ja videotiedosto, joka se yhteyteen kuuluu. Koska silloin sä pystyt helposti löytämään, että sä näet jonkun tiedoston, sä tiedät heti, että tälle kuuluu, tälle on litteroitu pari olemassa. Ja nyt tässä, jos me katsotaan pikkusen tätä, niin kun näitä kutsutaan tiereiksi, näitä rivejä täällä, niin meillä on täällä nyt, tämä on tämmöinen referenssitieri, mitä aika usein käytetään. Ajatuksena on, että me voidaan laittaa jokaiselle litteroidun lauseelle tämmöinen oma tunnus, johon sitten voi vaikka viitata. Se on hieman ongelmallinen siinä, että kun se tiedosto usein tulee ronkittua ja muokkailtua, niin sitten ne meidän tunnisteet ei olekaan hirveän kestäviä. Että esimerkiksi me tajutaankin, että aijaa, tämä lause pitääkin pilkkoa kahteen osaan, niin sitten on aikaa, niin kuin mitä me sitten tehdään niiden tunnisteiden kanssa, että laitetaanko niitä lisää vai numeroidaan ne uudestaan, vai, että se ei ole ihan täysin kyllä musta selvää. Että yksi, mikä on niin kuin ehkä jopa suosin nykyään, tekisin niin, että käytän aikakoodeja, että jos haluaa viitata täältä johonkin tiettyyn lauseeseen, niin kirjoittaa sinne, milloin se alkaa ja milloin se loppuu siinä tutkimuksessa. Että täällä Elanhan myös näyttää tosi kätevästi tästä, että nyt kun hiirellä laittaa siihen hiiren, niin sä näet siitä, että on niin kuin 5-8 sekuntia esimerkiksi täällä nauhalla. Mutta toisaalta on nyt hyvä tässä olla esimerkkinä, koska tämä tiedirakenne, mikä mulla on käytössä, niin tämä kuvaa tätä hierarkkista rakennetta ihan hyvin. Meillä on tässä tosiaan tämmöinen ortografiatieri, mikä tietysti voisi olla myös esimerkiksi ihan teksti, jos haluaisi. Ja tämmöiset erilaiset nootti- ja kommenttitiedot on hirveän käteviä. Varsinkin jos työskentelet useamman ihmisen kanssa, niin sitten pystyt hyvin litteroimaan jotain, ja sitten itsellekin voit tehdä kommentteja, että hetkinen, niin että pitää kuunnella tarkemmin, mitä tässä sanotaan. Ja siitä aika yleistä on tämmöinen kanssa, että on esimerkiksi englannin ja suomen käännöstä tehdään vaikka siinä lennosta samaan aikaan. Ja tämä on tietysti suomenkielinen nauha. Tähän nyt ei varmaan kukaan rupea tekemään suomenkielistä käännöstä, mutta näitä voi poistaa sitä mukaan, kun huomaa, että ei tarvitsekaan jotain. Ja myös niin kuin muokkaa sen tavan rakenteen yhdellä tiedostolla niin kuin semmoisen, kun tykkää tai omaa tutkimusta palvelee parhaiten. Sitten on tämä save as template, ja sen jälkeen sulla on se tiedosto olemassa, ja voi käyttää sitä pohjana. Tämä flagi-homma on semmoinen, mitä me ollaan Oulun yliopiston Kielikasinstituutin kanssa yhteistyössä otettu vielä käyttöön, kun meillä on tällaisia tilanteita, että esimerkiksi jossain nauhalla on hyvin paljon tämmöistä tunnistettavaa tietoa, nimiä, tarinoita, jotka liittyy elossa oleviin ihmisiin ja muuta, niin me ollaan sitten se litterointityö yhteydessä laitettu siihen tämmöisiä tägejä, että hetkinen, tämä kannattaakin. Tai siis meillä on semmoinen, täällä voi tehdä semmoisia pieniä, on tämmöisiä tällaisia sanastoja, mitä voi tehdä, että yhdellä tiedellä käytetään vaikka 10 eri termiä, missä voi laittaa, että syntymäaika, nimi ja muuta, ja sitten me tiedetään sitten, että tällä nauhalla on tämmöistä tietoa, ja ne on tasan näissä paikoissa. Sitten tämä kieli on yksi, jos on hirveän paljon koodinvaihtoa, ja varsinkin jos se on jotenkin sun tutkimuksen kannalta relevanttia, me ollaan usein tehty semmoista, että laitetaan niin kuin vähän tagia, että kun täällä on nyt vaikka Venetsiksi komin seassa pätkä. Mutta se on niin kuin tosi tutkijakohtaista, ja mä itsekin niin kuin ehkä, jos nyt lähtisin tekemään tutkimusta, niin laittaisin vähän erilaisia rakenteita, mutta ei tavallaan voi sanoa, mikä niin kuin tietylle tutkimukselle sopii parhaiten, että sitä kannattaa aika tarkkaan kyllä miettiä, ja itse, niin kuin jos nyt lähtisin tätä rakennetta, niin vähän kehittämään nykyisen ajatukseni mukaan, niin ottaisin ehkä vähän ID-tieriä pois sieltä ja puhuisin ehkä enemmän tekstistä, etten välttämättä lähtisi niin kuin erottelemaan siinä, että mikä on ortografian mukaista ja mikä on. Mä itse, mun tausta on siinä, mä litteroin komin ja aika paljon komin ortografialla, niin sen takia se on. Sitten samoista teistä voi olla myös eri versioita. Mutta tämä on nyt tämä Elanin tierisysteemi. Ja me nähdään täältä, mikä on
aktiivinen, se menee tuommoisessa punaisemmaksi. Sitten tämä on tämmöinen mekanismi, että me voidaan esimerkiksi täältä nytten ottaa yksi lause, mikä nyt näyttää, kuunnellaanpas mikä tässä nyt on. Nyt ei täällä olekaan ollut, eikä sitten ollut muuta, että Mikkeli aina jos. Niin täältä kun klikkaa näin, laitetaan siihen nyt vielä, ei nyt lähdetä sitä litteroimaan, mutta ajatuksena on, niin me saatiin tänne tämmöinen kohta, mitä pystyy sitten siirtelemään, jos haluaa, pystyy veteleen. Nyt mulla on option-näppäin pohjassa, niin mä pystyn näitä päätyjä siirtelemään, tai jos täältä keskeltä ottaa kiinni, niin voi myös siirtää. Ja sitten jos täällä olisi niin kuin, tavallaan täällä olisi käytännössä tämmöinen lause yksi tyyppinen asia, jos ajatellaan, että tämä on tämä meidän tunnisterivi, ja sitten tässä olisi se varsinainen litterointi. Mutta käytännössä mä tiedän, että ihmiset tekee tällaista, että ne niin kuin täältä niin kuin valitsee, mutta mä itse en suosittele kyllä tätä menetelmänä. Ja tosiaan, kuten huomaat, niin kuin undo, redo-tyyppiset toiminnot toimii myös siellä normaalisti. Ja se, mitä mä niin kuin teen, että mä oon tottunut ottaen täältä, kun meillä on täällä options-valikon alla, meillä olisi tämmöinen segmentation-moodi. Niin tämä on nyt tämmöinen vähän erilainen, että meiltä hävisi nyt se spektrogrammi. Meillä on tässä ainoastaan mikä jana tämä nyt tässä onkaan. Ja tässä on erilaisia moodeja, eli on se tämmöinen two keystrokes per annotation, eli käytännössä me klikataan jotain nappia, ja sitten se tekee siihen aina niin kuin yhden annotaation alun tai lopun. Ja sitten se on myös tämmöinen, että et voi niin kuin esimerkiksi laittaa tämmöiseen delayed modeen, että siinä on niin kuin joidenkin millisekuntien ikään kuin ero, että sä painat enteriä, niin sitten laittaakin sen pikkusen niin kuin aikaisempaan, ikään kuin kompensoimaan sitä, että sä et niin kuin just oikealla kohdalla sitä kuitenkaan paina, kun ei sitä pysty tekemään. Mutta mä voin nyt havainnoida, miten tämä toimii. Eli enteri on määritetty tuoksi, mistä eli kun mä panen enteriä, niin me ei nyt vielä oikeastaan nähdä mitään. Niin nyt ei täällä olekaan ollut. Mutta nyt, kun vain on tässä nyt, tämä oli aktiivisena nyt, ja nyt me nähdään jo, että tämä on tämmöinen pieni musta juttu ilmaantunut. Ja nyt kun tämä play, tai sitten shift ja välilyönti, Niin tai nyt onko tämä ei välilyönti täällä nyt jo? olekaan ollut. Eikä sitten ollut muuta, että Mikkeli aina, jos mitä tarvitsisi semmoista. Mitä Voi huomata tarvitsisi semmoista. Riepposen emäntä. Niin tosiaan me nähdään, me voidaan, täällä on myös tämä merge annotation before, eli me ne laittaa nyt yhteen, ja me pystytään navigoimaan täällä, nyt on se shifti ja nuolet, me pystytään liikkumaan täällä tällä viisiin, ja sitten me voidaan nuolinäppäimellä ylös ja alas, me voidaan liikkua tälleen, eli puhuja ykkösen ja puhuja kakkosen välillä. Et kun me kuullaan, että tuossa on tuo paikka. Mikkeli aina, jos Voi mitä huomata tarvitsisi semmoista. Riepposen emäntä, hiljaa emäntä. Että vaihtuu puhuja. Me voidaan tuohon laittaa toisen puhujan alkuun. Mitä Voi huomata tarvitsisi Riepposen semmoista. emäntä, hiljaa emäntä. Kuinkas se nyt on? Täällähän oli se karjalaisen Leena, semmoinen parantaja. Niin se oli tuolla. Semmoinen parantaja. Niin se oli tuolla. Ja sitten kun me kuullaan, että se puhuja ykkönen alkaa. Semmoinen parantaja. Niin se oli tuolla Hirvijärven luona asu siellä jokki. Ja joskus hän menee pikkusen väärin, niin sitä voi siirtää tuossa samalla tavalla. Se on haudassa se ja sen poika kauan. Se on haudassa se ja sen poika kauan. Nauka. No Nauka. mitäs työ siitä kuuluu? Ja nämähän on sitten semmoisia niin kuin tapauskohtaisia juttuja, esimerkiksi että millaisen tarkkuuden sä haluat. Et mä itse neuvosin, että niin kuin Elanissa kun lähdetään litteroimaan, niin kannattaa ottaa sellaiset suhteellisen karkeat välit, että
jos sä haluaisit segmentoida sanatasolla, niin silloin sä ehkä et käytä Elania siihen, vaan sä litteroisit esimerkiksi, käytäisit praattia tai muita työkaluja, jotka on siihen sopivampia. Että tota, on aika selvää, että Elanilla se on vaikea tehdä, varsinkin tässä tilanteessa nyt. Ja on myös kaikkia automaattisia ohjelmia, millä pystytään niin kuin lausetasoa sitten segmentoimaan sanatasolla, jos niin tarvitaan. Että sanoisin semmoinen karkea lausahdus on tässä Elan tyyppisessä litteroinnissa se niin kuin järkevin taso. No mitäs työ siitä kuulitte, siitä lienasta? Minkälaiset meiningit sillä on? Että tietysti tässähän esimerkiksi kuullaan, että on niin kuin, minkälaiset meiningit sillä on? Että kun kuullaan, että siinä on aika pitkä toi tauko, niin siitä se on aika kiva jättää siihen pidempi tauko, mutta tota, ei sitä niin kuin, ei tämä mitään semmoista sääntökirjaa ole, missä sanotaan, että niin kuin on huono asia niin kuin jättää sinne transkription väliin tämmöisiä pidempiä taukoja, eikä se riippuu ihan siitä, mitä sä niin kuin haluat ja mikä sulle toimii. Et tota, no minä en muuta muista kuin se hieroja, kun et mä itse olen kokenut myös joskus, että se niinku taukojen jättämättömyys on silleen aika kivaa, kun sitten sulle tulee tota, vähän semmoista yhtenäisempää tekstiä, mutta sitten tietysti varsinkin silloin, jos puhuu päällekkäin, niin silloin ne tauot on käteviä, kun sen tulee taas semmoista, niin kun näkyy se puherytmisten paremmin siinä. No minä en muuta muista kuin se hieroja, kuppa. Ja sitten oli aina sillä semmoisia voiteita ja kaikkia. Lääkkeitä, niitä niillä oli. Ja tämä ei ole koskaan niin kuin lopullista, että jos me huomataan myöhemmässä vaiheessa, että hei, että niin kuin puhuu, nyt pitäisi vähän aiemmas laittaa tai yhdistää tai muuta, niin sen voi tehdä. Ja ei tiellä ole muuta ollut mitään semmoista erikoisempaa parannusta. No tulko siellä Lienan luona? Ja tässä näkee nyt sen, että niin kuin silloin kun me aletaan sitä segmentoimaan, niin ei meidän ole pakko tietää, kumpi sinne puhuu. Eihän me nyt tietää, kuka tässä oikeastaan alkaa puhumaan. Mä laitoin siihen tuon puhuja, joka me nyt toi niin kuin haasteltava, nyt tuossa alussa päätin, että se on puhuja ykkönen, niin tota, lähdin sitä tässä segmentoimaan ja sitten tajuan kesken lauseen, että sehän on eri, se on se kyselijä taas. No tulko siellä Lienan luona käytyvä? Niin sitten mä voin vaihtaa sen, että tavallaan se näistä kahdesta puhujasta täällä, se kohdistuu siihen, kenet mä niin kuin suljen, kun mä teen sen annotaation lopuun. Ja tää on hirveän kyllä kätevä mekanismi. Kävihän minä kahdesti hammastauvitautta. No puhuu taas ne käynnit. Ja sitten niin kun nämäkin on just tämmöisiä juttuja, mikä niin kun alkaa tekee vaikka tämä isomman valittelijoiden hanketta, niin dokumentoi niitä omia konventioita. Ihanne tilanne on, että vaikka niin kun hankkeen koordinaattorit, johtavat tutkijat osallistuu siihen hyvin tiiviisti, että mietitään ne oikeasti ne oman hankkeen ja sen projektin tavoitteet. Sitten tietysti just, jos tehdään vaikka omaan tutkimukseen niin itsenäisesti jotain literatuurikokoelmaa, niin ihan samalla tavalla se kyllä kannattaa miettiä hyvin tarkkaa. Mutta nämä ei ole niin kuin millään tavalla semmoisia triviaaleja kysymyksiä, että näin niin kuin se täytyy tehdä. Tai se ei ole, niin kuin, ne ei ole helppoja päättää, eikä ne ole musta silleen niin kuin niin ehdottomia myöskään, että niissä usein voi olla aika erilaisia mielipiteitä, ja sitten on ehkä aika paha mennä sanomaan, että vaan tälleen tämä nyt on oikein tehdä. Että tässä on hyvä esimerkki nyt tässä, niin, että tavallaan kuka yleensä siinä on niin kuin hyvä, vai jos joku sanoo, että tehdään yhdellä tavalla, ja sitten jos tehdään silleen, niin sehän on aika jo hyvä tulos. Tässä on tota, naurua, niin sekin olisi vähän tämmöinen, että sain sisällyttääkseen niin kuin litteroikseen niin kuin omana jaksona, jättääkö se litteroimatta, merkitseekö se heti jollain muulla tavalla, että tässä on tämmöinen naurahdus. Ensi kerralla se ei parana, mutta kun mä toisen kerran menin, niin se sai minun hampaan paranematta. 6 vuotta oli ennen kuin pakotti. Mutta tästä nyt, niin kun me nähtiin, me nyt segmentoitiin tämä, mä nyt tässä puhuin aika paljon tehdessä, että se nyt ei suoraan kerro
siitä, että paljon tässä on mennyt. Mutta on tästä tunnin mittainen olisi, niin kyllä siinä nyt menee aikaa sitten. Nyt myös me palataan tänne annotaatiomoodiin, niin nyt me nähdään, että tänne on ilmaantunut näille puhujille nämä ylimmät on annotaatiopaikat tänne ihan kätevästi. Ja se, mitä mä teen sen jälkeen normaalisti, on, että mä menen tämmöiseen kuin transcription moodiin, mikä on sitten toinen näitä tämmöisiä työtiloja. Ja sitten me voidaan ottaa esimerkiksi tämä ORT, mikä nyt on tämä, tässä mun esimerkissä on käyttänyt semmoisen ortografiatyyppiseen litterointiin. Se voisi ihan hyvin olla nimetön teksti tai mikä tahansa. Ja hyvin voi ottaa suomeksi siis myös, ja ihan miten tykkää, ei tässä ole niin kuin. Ja sitten tämä noutti, mä nyt laitan sen. Ja tämä iso T tässä viittaa tämmöisiä niin tiedityyppejä, kun meillä on usein tällä erityisen tiedon nimiä ja tiedityyppejä, ja ne on vähän niin kuin erilaisia asioita sitten kuitenkin. Eli tavallaan meillä, niin kuin, jos nyt lähtee ihan nollasta tekemään tämmöistä templateä, niin sun pitää siinä määrittää erilaiset tierit ja erilaiset tyypit ja kaiken näköistä, että siinä mielessä, että jos joku valmis template on niin tässäkin tämän kurssin myötä käytettävissä, niin ottaa. Mä laitan muutaman vaihtoehdon nyt käytettäväksi. Ja täällä on nyt muutama tämmöinen tärkeintä create missing annotations, koska me tullaan tekemään niin, että kun nämä on tämmöisiä, me nähdään nyt, että nämä on tämmöisiä sinisiä, niin se sinisyys tarkoittaa ihan vaan sitä, että niissä ei ole olemassa annotaatio, koska ne on annotaatio siellä ylimmällä kierroksella, eikä ne tyhjät pätkä, missä tehtiin. Niin nyt ei täällä olekaan ollut, eikä sitten ollut muuta, että Mikkeli aina, jos No mitään tuota tarvitsisi semmoista. Riepposen. Ja nyt jos me kuullaan tästä, niin kuin, mehän nähdään tästä, että me kuullaan tuossa lopussa jostain toista puhujaa, ja kun me mennään tänne, Mitään tarvitsisi semmoista. Riepposen emäntä, hilja emäntä. niin sitten se kivasti soittaa ne niin kuin meille kokonaisina, vaikka ne onkin päällekkäin. Ja mun mielestä niin kuin, tästä on hirveän helppo sit siirtyä takaisin tänne annotaatiomoodiin, jossa huomaat, että aijaa, että onpa muuten väärällä, tai tuonne, niin me muuten nähdään tuosta keltainen, tuo ilmaantuu tuo toinen litterinen kohta tuonne. Ja tänne segmentation-moodiin vaikka, ja huomaa, että aijaa, että onpa semmoinen pikkusen väärällä paikalla, niin sitähän voi mennä muuttamaan. Ja se ei kuitenkaan, se ei täällä meidän litteroinnissa muuta mitään. Ja katsotaan sitten seuraavaksi tuon litteroinnin yksityiskohtia. Joo, että ihan ensinnäkin suosittelisin, että jos lähtee litteroimaan, niin laittaa kuulokkeet päälle, koska se on aika hankalaa tehdä, jos ei kunnolla kuule, mitä siellä oikein sanotaan. Ja se, miten tämä menee, on, että kun me täältä Mitään siirrytään. tarvitsisi semmoista. Niin nyt ei täällä olekaan ollut, eikä sitten ollut muuta, että Mikkeli aina, jos mitään tarvitsisi semmoista. Et siirrytään tässä niin kuin, ja tabulatuuriin painamalla se Niin soittaa nyt ei aina. Se soittaa ja aloittaa täällä sen, olekaan ollut, eikä sitten. missä me ollaan nytten. Ja me voidaan myös niin kuin shiftiä ja nuolinäppäimiä, niin te näette tuon pienen punaisen linjan tuossa. Me voidaan liikkua ikään kuin kohdasta kohtaan. Ja myös ihan hiirelläkin mennä. Ja Ollut muuta, että se on hirveän kätevää sen takia, koska me ei ole pakko kuunnella koko ajan sitä lausetta niin kuin kokonaan ja kokonaan ja kokonaan, jos se onkin vähän pidempi. Siinä mielessä tämmöisessä transkriptiovaiheessa voi olla ihan niin kuin kätevää tehdä semmoisia pieniä segmenttejä, koska niitä voi yhdistää aina myöhemmin. Ja sitten se voi olla ehkä helpompi myös litteroida, jos se ei tule semmoista niin kuin puolen minuutin mittaista lausetta kerralla. Mutta sitäkin voi kokeilla rauhassa. No sitten tässä niin kuin muuta kuin kuunnellaan. niin nyt ei täällä olekaan. Nyt ei. Eikä sitten ollut muuta, että Mikkeli aina, jos No mitään tuota tarvitsisi semmoista. Riepposen. Mitä se nyt sanookaan tarkemmin? Ei täällä olekaan ollut. Eikä sitten Eikä sitten ollut muuta, hulluna muuten. että Mikkeli aina, jos. Sitten ollut muuta, että Mikkeli aina, jos.
Se voisi Mitä ruveta tarvitsisi semmoista? Riepposen. Mitä tarvis? Niin nyt ei tiellä olekaan ollut. Eikä sitten ollut muuta, että Mikkeli aina, jos mitä Ruveta tarvitsisi semmoista. Riepposen. Että tässähän voi sitten tehdä kaiken näköistä, kun lähtee, että välimerkit, millaisia tykkäät käyttää, mihin ne perustuu ne välimerkit, merkatko tauon siihen litteröinnin väliin. Mä itse aika lailla tykkään käyttää semmoista, että käytän aika paljon välimerkkejä, jotta se teksti on luettavampaa, mutta ja mä myös usein käytän suuria alkukirjaimia ja muuta, mutta tämä on nyt niin kuin ikään kuin jokaisen pitää vetää itse ne rajat, mihin tykkää ja millaista lopputulosta haluaa. Et mun omiin työtapoihin usein kuuluu, että siinä litteroinnin käsittelyssä käyttää jollain kieliteknologiaa hyödyksi, niin silloin semmoinen jokinlainen kirjakielihenkinen siisti asu on aika toivottava, mutta tietysti jos haluaa vaikka tarkempaa litterointia, niin silloin helposti mennään tilanteeseen, että haluaa tämmöisiä transkriptiohenkisempiä konventioita. Mutta jos mennään sitten tuonne Virtarannan puolelle. Mitä Ruota tarvitsisi semmoista? Riepposen emäntä, hilja emäntä. Mitä Ruota tarvitsisi Riepposen semmoista? emäntä, hilja emäntä. Riepposen emäntä, hilja emäntä. Ja sitten tässä on myös tässä on tämä rate, niin tässä pystyy laittaa sitä. Mitä Ruota tarvitsisi semmoista? Riepposen emäntä, hilja emäntä. Että sillä saa sitä niin kuin äänen nopeutta muutettua. Se tietysti vaikuttaa sitten myös tuohon korkeuteen aika paljon, kuten toivottavasti nyt kuuluu myös sinne päähän, mutta se voi olla aika kätevä silloin, jos on tilanne, että sä haluat tietää mitä ihmettä niin kuin jossain nopeasti puhutussa kohdassa vaikka sanotaankaan. Kuinkas se nyt oli? Täällähän oli se karjalaisen liena, semmoinen parantaja. Niin. Kuinkas se nyt oli? Täällähän oli... ...oli se karjalaisen liena, semmoinen parantaja. Niin. Että myös niin kuin painot, Mitä nämä on tarvitsen? semmoisia, mitkä niin kuin, haluuko merkitä. Mutta miettikää aina sitä omaa tutkimuskysymystä, että mitä tietoa mä tarviin tänne litterointiin, jotta mä voin ratkaista sen oman tutkimuskysymykseni, tai sitten jos on joku hanke, niin mitkä ne sen hankkeen tavoitteet on, niin millainen palvelee sitä, koska hirveän helposti voi käydä niin, että niin kuin tekee hirveän paljon työtä, mikä sitten ei ole välttämättä tarpeen, jos sitä mutta ajattelin, että kysymys pitää silleen tehdä, että tietty myös yksi ihan semmoinen itse kiinnostava, niin kuin ei yhtään niin kuin, en tuomitse yhtään myöskään strategiana, että kuuntelee tästä, niin kuin segmentoi, kuuntelee tästä läpi vaikka, tai ihan vaan niin kuuntelee ylipäätään, ja sitten niin kuin litteroi vaikka vaan ne lauseet, jos esiintyy se ilmiö, mitä sä etit. Ei sitäkään kukaan kiellä. Ja kyllä siinä niin kuin aikaa säästää. Ja sit varsinkin jos niin kuin, se voi olla ihan, se on kuitenkin myös sitten niin kuin, riippuu ilmiöstä, miten tunnistettava se on. Mutta joskus on kyllä ehdottomasti tämmöistäkin niin kuin, voi harkita. Ja katsotaan pikkusen eteenpäin. Niin se oli tuolla Hirvijärven luona asu siellä jokin. Se on tuolla. Niin se oli tuolla Hirvijärven luona. Mitä se nyt sanoo? Luona asu siellä jokki. Niin se oli tuolla Hirvijärven luona asu siellä jokki. Niin se oli tuolla Hirvijärven luona asu siellä jokki. Niin se oli tuolla Hirvijärven luona asu siellä jokki. Se on haudassa se ja sen poika kauan. No mitäs työ siitä? Se on haudassa se ja sen poika kauan. No mitäs työ siitä? Tästä näkee jo tosi hyvin tänne, että niin kuin, niin se oli tuolla. Että esim. Tämä mun nyt käyttämä liittorin tarkkuus ei niin kuin oikeastaan tämän murteen kaikkia nyansseja nyt niin kuin kuvaa hirveän hyvin. Mutta toisaalta se nyt on vähän niin kuin, jos tutkiiko tässä esimerkiksi niin kuin sitten vaikka niin kuin
fonologiaa, morfologiaa, syntaksia, jotain diskurssiin liittyvää, että niin kuin hieman just varoittelisin siitä, että ei ainakaan tee hirveän paljon tarkempaa litterointia kuin minkä tarvii. Ja myös sitten semmoinen strategia hirveän kätevä, että tekee semmoisia testitiedostoja, että teet niin kuin muutaman tiedoston niin kuin jotenkin silleen, mitä olet ajatellut tosi niin kuin sun tarpeen sopivaksi, ja yrität niin kuin tavallaan tehdä sen tutkimuksessa sen analyysityön jo niiden joidenkin tiedostojen kautta, jotta sä näet siinä, että hetkinen, puuttuuko täällä jotain hirveän paljon niin kuin, erittäin tärkeää. Sitten voi aina palata, on helppo palata taaksepäin muutama askel siinä vaiheessa. Mutta tosiaan nyt, niin kuin näyt jotakin tuommoista sanottiin, niin painetaan vain enteriä, niin sitten on taas tuo Virtarannan kysymys. Mitäs työ siitä kuulitte, siitä lienosta? Minkälaiset? Mitäs työstä kuulitte siitä lienosta? Minkälaiset? No mitäs työ siitä kuulitte, siitä lienosta? Minkälaiset meiningit sillä on? No minä en muuta muista kuin se hiero ja kuppa. Ja sitten oli aina sillä semmoisia voiteita ja kaikkia. No minä en muuta muista kuin se hiero ja kuppa. Ja sitten oli aina sillä semmoisia voiteita ja kaikkia. No minä en muuta muista. Sekä se nyt sanoi tuo pronomenkin tuossa alussa. Katsotaan vähän, pystyykö siitä yhtään kuulemaan paremmin. No minä en muuta muista kuin se hiero. Se on varmaan niin kuin just jotain tämmöistä, että niin, jotenkin näin. Minä en muuta muista kuin se hiero ja kuppa. Ja sitten oli aina sillä semmoisia voiteita ja kaikki. No minä en muuta muista kuin se hiero ja kuppa. Ja sitten oli aina sillä semmoisia voiteita ja kaikkia. No minä en muuta muista kuin se hiero ja kuppa. Ja sitten oli aina sillä semmoisia voiteita ja kaikkia. Semmoisia voiteita ja kaikkia. Et ihan hirveän helposti käy myös niin, että sulla on tyyliä litteroissa joku, jotkut sanat vaihtaa paikkaa väärinperin tai joku sana puuttuu sieltä ja siinäkin mielessä on se hirveän hyvä strategia, että jos on useampi ihminen samojen tiedostojen kanssa työskentelemässä, että joku toinen oikeasti kuuntelisi läpi ne sun litteroinnit ja niin kuin käytettäisiin tätä kommenttihommaa, että laittaisi tänne vaikka. No minä en muuta muista. Että tässä voi olla vaikka, että niin kuin mitä pronominin kanssa tapahtuu alussa. Niin kuin, sitten tavallaan tässä voisi tehdä niin, että jos tässä joku toinen ihminen olisi sitä käsittelemässä, niin sitten se voisi niin kuin vaan mennä tänne, että niin kuin minusta jotain ja sitten nimimerkki. Siis tämä on ihan tämmöinen karvalakki niin kuin yksinkertainen tapa, miten niin kuin voisi sen tehdä, mutta tavallaan siitä niin kuin ei sitten tarvitse välttämättä se elegantimpaa niin kuin ratkaisua myöskään keksiä, että ihan tälläkin tavalla pystyy kommunikoimaan ja helposti ja ne kommentointitiedostojen mukana. Täällä on kyllä tämmöinen kommenttimoodi ja kenttä ja sieltä on tiedostoihinsa sen, mutta niin kuin joku tämmöinen on jo hyvin suositeltavaa. Lääkkeitä, niitä niillä on. Lääkkeitä, niitä. Lääkkeitä, niitä niillä on. Niitä niillä on. Ja sitten, mutta tästä nyt näkee hyvin, no, että minä nämä en muuta ehkä muista, kun se hiero ja kuppa, ja sitten oli aina sillä semmoisia voiteita ja kaikkia. Että tässä voisi tietysti ajatella, että nämä laittaisiin yhteen, kun tässä on, mutta tässä en muista, kun segmentoitin niin jäi se pieni väli. Että niitä voisi myöhemmin hieno säätää. Ja ei tiellä ole muuta ollut mitään semmoista erikoisempaa parannusta. Ei tiellä. Ja ei tiellä ole muuta ollut. Una mitään semmoista erikoisempaa parannusta. Ja ei tiellä ole muuta ollut mitään semmoista erikoisempaa parannusta. Ja sitten No tulko siellä lienan luona käytyvä? No tulko siellä lienan luona käytyvä? No niin. Kävihän minä kahdesti hammastauvita. Kävihän minä kahdesti hammastauvita. No.
Kävihän minä kahdesti hammastaudin tautta. Se on sen minäs Kävihän kohta. minä kahdesti hammastaudin tautta. Vai minä? Kävihän minä kahdesti hammastaudin tautta. No minä en muuta muista kuin se. Kävihän minä Joo. kahdesti. Tähän myös, kun miettii sitä Suomen mureaineista käsittelee, niin kun meillä on Suomen murteessa sanakirjat ja muut niin kuin paremmassa iskussa on koskaan, niin siinä mielessä voi niin kuin aika kivastikin päästä tekemään tämmöistä litterointityötä. No puhutaan ne käynnit. Että kun ei tarvitse tavallaan vaan kuulla, mikä se voi myös eri lähteistä lähteä katsomaan, mikä voi nopeuttaa litterointia tai sitten hidastaa. Että se on tosiaan hyvä keino, että merkkaa niin kuin vaan muistiinpanon kaikista, että tämä oli muuten vaikea sana kuulla. Sitten sen niin kuin joku toinen tarkistaa tai kysyy jostain tai näin. Muuten se unohtaa itse hirveän nopeasti, että tämä oli vaikea. No puhutaan ne käynnit. Sitten yksi keino, mitä nyt voisi niin kuin suositella esimerkiksi, että on voisi siinä, joskus on nähnyt esimerkiksi tämmöistä, että käyttää jotain tämmöistä konventiota, että vaikka hakaa sulkujen sisään naurua, niin sitten tavallaan niin kuin, jos joku puhuu vaikka naurusta, niin se ei mene vaan sekaisin sen kanssa. Ja tämmöistä pystyy helposti filtteröimään pois, että kun jos sä et käytä hakasulkuja missään muualla kuin tämmöisessä paikassa, niin sitten se on helppo. Mutta siinä pitää olla tarkkaan tietysti, että ei sitten käytä. Ensi kerralla se ei parana, mutta kun mä toisen kerran menin, niin Ensi kerralla se ei parana. ensi kerralla se ei parana, mutta kun mä toisen kerran menin, niin kerralla se ei parana, mutta kun mä toisen kerran menin, niin parana, mutta kun mä toisen kerran menin, niin ensi kerralla se ei parana, mutta kun mä toisen kerran menin, niin se sai minun hampaa ja paranemmat ja kuusi. Paranemmat ja 6 vuotta oli ennen kuin pakotti. 6 vuotta oli ennen kuin pakotti. Paranemmat ja 6 vuotta. Paranemmat ja 6 vuotta oli ennen kuin pakotti. No niin, että tässä kyllä tässä nyt taas niin kuin nähdään, että hidastaan tämä nyt on, mutta minusta tämä on niin kuin yksi niin kuin miellyttävä tapa tehdä tätä. Ja sitten me nähdään täällä niin kuin tänne, ne meni niin kuin tänne ne tekstit. Että me voidaan myös täällä niin kuin nappailla näistä reunoista. Ja niin kuin, tämähän on oikeastaan, tämähän muuttaa tätä touhua pikkusen, kun mä itsekin esiin käyttänyt tuota transcription modin on paljon, mutta nyt kun meillä on täällä vähän paremmat nämä spektrogrammit, niin tämähän alkaa pikkusen enemmän houkuttamaan, että pitäisikö tässä sitten niin kuin tätä hyödyntää sitten kanssa vähän enemmän, että voi niin kuin miettiä ja kokeilla ja niin kuin etsiä just semmoista itselle parhaiten sopivaa. Ja sitten täällä on tosiaan, että jos haluaa vaikka jonkun puhujan tästä, hän nämä kanssa näkee, ei pysty navigoimaan. Ja yksi tärkeä on, erittäinkin tärkeä on tämä Control F, että siitä saa haut aikaan, pystyy hakemaan sitten tiedostosta. Ja sitten täällä on tämmöinen, esim. Täällä voi eksportoida, jos haluaa viedä sen tekstin pois. Täällä ei ole mitään hirveän semmoista helppoa niin kuin nättiä, tai interlinear tekst on näistä niin kuin ehkä lähimpänä nättiä, niin kuin vaikka Wordiin viityy tiedostoa, mutta sitäkin pystyy kyllä saamaan paremmaksi. Ja ajatuksena on, että silloin kun sulla on niin kuin iso määrä tiedostoja, niin se käytännössähän se täällä on tämmöinen kuin search, nämä monen tiedoston haut. Mutta katsotaan ne nyt ehkä kuitenkin eri videossa vielä tarkemmin. Ja tosiaan tästä me nyt nähdään, että et tota, myös nämä, me nähdään tästä nämä annotat, nämä määrät, ja tässä on niin kuin, miten että tosiaan tästä, ja sitten täällähän on nämä, täältä pystyy näitä tierejä lisäilemään, muuttamaan, kopioimaan, ja sitten on näitä
tyyppejä voi muutella. Ja yksi, mikä ehkä neuvosi erityisen tärkeänä asiana, että mitä jos tässä olisikin kolmas puhuja, niin sitten kaikkein helpointa se on tehdä näin, että ottaa täältä tämän tällaisen kuin add new participant. Ja silloin me valitaan niin kuin täältä add new participant, tier structure, ja esimerkiksi tuo niin kuin S1 ottaa niin kuin malliksi. Ja sitten sanotaan siinä, että se on S3, ja siinä on suffiksi, ja me halutaan se S1 korvata sillä S3:lla. Ja sitten mikä tapahtuu, on, että tämä lisää meille juu, siinä tulee tämmöinen process reportti, että add new participant, ja sitten se teki meille nyt tänne alle tällaisen niin kuin puhujan S3 nämä tierit. No käytännössähän me ei nyt niin kuin haluttaisi niin kuin ihan tällä tavalla, että me haluttaisiin, että tässä tämä haastelijahan on Pertti Virtaranta, niin tietysti se pitäisi vaihtaa varmaan, miksi koodiksi on toiskaan PV tai vastaavaa. Se on kaikkein helpoin tehdä sitten ihan suoraan siihen Elanin tekstitiedostoon. Voitaisiin katsoa se nyt tässä nopeasti seuraavaksi. Että tämä on mun mielestä Elania käyttävien yleisesti ottaen tosi hyvä nähdä, että meillähän on täällä nytten on nämä kaikki, tämä on nyt se tiedosto, mitä tässä on tehty ja sorkittu, eli se on tallentanut sinne sen meille tämmöiseksi XML-tiedostoksi, ja tähän ei niin kuin yleisesti ottaen tarvitse koskea, mutta on niin kuin hyvä tietää, että esimerkiksi nämä litteroinnit on kaikki täällä. Että täältä me nähdään, että niin kuin nämä S2 vaikka puheet on tässä, ja sitten se S1 puheet on tässä, ja sitten myös ne tyhjät tiedot, mitä ei ole niin kuin vielä käytetty ollenkaan, ne on niin kaikki täällä. Ja myös se niin kuin tekninen tieto siitä, miten ne on niin kuin keskenään järjestetty, on tallennettu. Niin syy, missä mä nyt näytän täällä tämän, on oikeastaan, että jos me halutaan täällä niin kuin, jos me haetaan täällä vaikka tätä S2, niin me nähdään 7 matchia. Ja me nähdään tästä myös, että se on täällä. Sehän on tämä Virtaranta käytännössä. Itse asiassa voitaisiin kyllä laittaa ehkä vähän. Sinne pitää olla pikkusen varovainen sit sen kanssa, että kun sitä näitä samanlaisia S2 on täällä muissakin paikoissa tiedostossa, että siinä kannattaa olla erittäin varovainen ja ehkä jopa tehdä varmuuskopio siitä tiedostosta ennen kuin menee tänne suuntaan sorkkimaan, mutta periaatteessa tämä nyt on enemmän tai vähemmän turvallista ja silleen toimivaa, että nyt menisin täältä S2, että mä etin nämä kaksi paikkaa, missä niitä esiintyy, ne on täällä at-merkin jälkeen, ja sitten ne on tuossa puhujan nimenä, niin mä tässä sitten etsin ne kaikki ja korvaan ne tuolla PV:llä. Ja nyt kun sitten kokeillaan avata tiedosto. Anteeksi, mä en katkaisukaan tästä tiedostoa etsiessäni, en katkaisukaan nauhoitusta, kuten olin ehkä ajatellut tekeväni, mutta nyt kun avataan toi
tiedosto, niin se näyttää hyvin samalta kuin oli aikaisemminkin, mutta sitten S1 me ei vielä muutettu, mutta täällä tämä, meillä on nyt tämä PV, eli Virtaranta. Nyt tietysti voisi olla näin niin kuin nimeämiseen liittyen jonkinlaisia neuvoja, jos voin antaa, niin joku PVNP, itse siis niin kopartasena käytetään joku CNP, niin sekään ei ole ihan hirveän hyvä, koska saman nimisiä ihmisiä tulee nopeasti vastaan, jos on enemmän ihmisiä. Siinä mielessä tämmöiset koodit, niin kuin S1, S2, on ihan niin käteviä myös, tai sillä voi olla esimerkiksi laaja taulukko, niin kuin, missä sulla on niin kuin, tai ikään kuin uniikit tunnistamattomat lyhenteet jokaiselle puhujalle, ja ne on sitten samat jokaisessa tiedostossa. Että jos mä vaikka puhun 10 tiedostossa, niin niissä kaikissa olisi niin kuin se sama koodi siinä puhujan nimen kohdalla. Se voi olla joku pseudonyymi tai sitten joku niin kuin numerosarja tai sinällään mä itse kannatan jotain sellaista, minkä sä pystyt niin kuin ainakin muistamaan, että siinä mielessä joku keksityt nimet tai joku tämmöistä voi olla aika jäähdystä hyvä idea, koska sitten niitä ei pysty tunnistamaan, mutta sä pystyt tavallaan niin kuin jotenkin päässäsi niin kuin viittaamaan ja sanomaan ne ja hakemaan niitä vähän helpommin, että numerosarjan ongelma just se, että siihen ei tule semmoista. Ne ei jää muistiin oikeastaan välttämättä, jollakulla ehkä jää, mutta ainakin itselleni ei. Mutta tässä on monia keinoja, ja sitten jos sä käytät niin jokaisessa tiedossa S1, S2 ja näin poispäin, niin sitten tavallaan täytyy tämä hahmottaa, jossakin pitää olla tästä tietoa, että tässä tiedostossa S1 tai P1 tai mikä onkaan, niin viittaa tähän henkilöön. Että sä kuitenkin haluat tietää sen, että kuka siellä puhuu. Ja sitten semmoinen viimeinen asia tästä nimeämisestä vielä, että siihen ei kyllä hirveästi kannata välttämättä upottaa sitä kuvailutietoa, että itsekin on joskus jossain yhteydessä käyttänyt semmoista niin kuin, NTP-M-19986, eli Niko Tapio Partanen mies, syntynyt 1986. Se toimii johonkin pisteeseen asti, mutta tavallaan me ehkä ei haluta sitä liikaa tämmöistä tietoa laittaa niin kuin tänne mukaan, koska sen voi antaa jossain muuallakin, missä on aika helpommin muokattavissa, ja sitten me ei myöskään niin kun, sen tiedoston mukana kuljeteta turhaan semmoista tietoa, mikä ei välttämätöntä siellä ole. Näin. Mutta sitten jos sen jälkeen sitten näissähän on sitten näissä erilaisissa Elannin rakenteissa semmoisia, että tänne voisin laittaa sanajakoja, tai sitten voi olla, että joku voi olla niin kuin sanarajoja, mitkä on kohdistettu aikaan, mutta on ikään kuin tämän tiedon alla. Mutta mä ehkä niin kuin sanoisin, että silloin kun lähdetään sen sanatasolle menemään ja näin, niin sitä ehkä kannattaa miettiä, että onko Elan siihen sitten paras ympäristö. Ja tähän peruslitterointiin, kommentointiin, tekstin saamisessa kuntoon, siihen se on kyllä tosi hyvä. Niistä tehtäviin hakuihin myös toimii erittäin hyvin. Mutta sitten katsotaan sitten vielä yksi asia ihan lopuksi. Että tämähän on nyt niin kuin tämmöinen, mehän ollaan litteroitu tälleen käsin kyllä todella kauan, ja mun mielestä tämä on varmaan silleen niin kuin tulee olemaan jollain tavalla läsnä hirveän pitkään, että varsinkin jos me työskennellään tämmöisten hyvin erikoisten, harvinaisten kielimuotojen kanssa, niin mun on tavallaan se ei ihan niin kuin on helppo nähdä, miten vaikka tämmöiset automaattisen käsittelyn työkalut siitä pystyisi puremaan. Mutta mä nyt ajattelin, että katsotaan kuitenkin tämmöistä Kielipankin kanssa hiljattain tehtyä työkalua. Eli tämä on nyt niinku virolaisten, mä en ehkä jakanut ääniä nyt tässä, joten laitan nekin päälle, että kuullaan. On äänet on mennyt hyvä. Eli tämä on nyt käännetty suomeksi tämä käyttöliittymä, ja tänne voi tehdä käyttäjätilejä. Eli voi kirjautua ja vaihtaa kielen suomeen, englantiin tai viroon. Tämä toimii kaikkein parhaiten viroksi, mutta meillä on täällä tiedostot kohdassa. Me voidaan lähettää tiedosto, ja
Valita nyt, tässä on kieli suomi, no joo, suomi pitää päivittää sinne varmastikin kieleksi, mutta jos me nyt lähetän tämän saman tiedoston, mikä me litteroitiin tässä, niin tämä ensimmäinen minuutti tästä suomen kielen näytteitä korpuksen Mikkelin B, 10B-tiedostosta. Eli tämä menee eka tämmöisen jonotilaan, eli se on jonossa, ja sitten kun se käytännössä lähettää sen Helsinkiin, koska tämä on tämmöistä Itämeren suomalaista yhteistyötä Karin infrastruktuurin sisällä. Eli se tiedosto lähetettiin Viroon, mistä lähetettiin Suomeen, mistä se tulos laitettiin takaisin Viroon. Ja nyt me pystytään avaamaan se täällä järjestelmässä ja kuuntelemaan sitä. Mutta tämähän ei nyt, mehän nähdään nyt, kun me tunnetaan tätä tekstiä aika hyvin, tämän jälkeen, niin nähdään, että eihän tätä ihan just siltä näytä, mutta tässä me voidaan No nyt kuunnella. ei täällä olekaan ollut. Eikä sitten ollut muuta, että Mikkeli aina, jos No mitä tuota tarvitsisi semmoista. Riepposen emäntä, Hilja emäntä, kuinkas se nyt oli? Täällähän oli se karjalaisen Leena, semmoinen parantaja. Niin se oli tuolla Hirvijärven luona, asui siellä jokin. Se on haudassa se ja sen poika Kauva. No Se on mitäs kakko. työ siitä kuulitte, siitä Leenasta? Minkälaiset meiningit sillä oli? Että tästähän me nyt nähdään, että tämä ei kyllä tämä murretta nyt ole ihan handlannut, mutta eihän tämä nyt ihan älyttömän väärissä ole. Ja mä uskoisin, että kyllä tämä ajan mittaan tullaan myös saamaan semmoisen kuntoon, että tämä murteellisempaa suomen tekstiä on, pystyy käsittelemään. Ja sitten jos sulla on semmoista niin tosi vaikka, jos nyt sattuisi sanomaan jotain virallisia puheaineistoja suomen kielelle, niin silloin tämä kyllä tunnistus todella hyvin. Et kyllä tämmöinen on myös niinku tulossa, että tässä meillä on just tämmöistä, että voidaan niinku nimetä näitä puhujia esimerkiksi, että voidaan sanoa, että no tuo on tosi PV, ja sen voidaan niinku täältä sitten niinku että aika saman tapaan kuin Elanissakin työskenneltiin, mutta sitten täällä on sitten, että pystyy lataamaan, tänne ajatuksena saa formaatiksi myös toi Elan tiedosto, ja sitten tämähän, niin kun tässä on myös tämmöistä annotaatio niin kun meininkiä ollut, että voidaan merkitä esimerkiksi kieliä, tai sitten tehdä omat niin kun tagit, että mitä asioita halutaan sen laittaa. Ja viimeisimpänä on tullut myös tämmöinen, että pystyt niinku puhumaan päälle. Että jos sulla, tämä on ehkä enemmän sen podcast-tyyppisen tai opetusvideotyyppisen käyttöön, niin jos sä haluat niinku opetusvideota niinku korjailla, niin sitten sä voit ääntää se huolellisemmin ja sitten se tunnistus. Mutta kyllä me tähän suuntaan ollaan menossa vahvasti. Ja tätä mä niinku vähän ajattelinkin, kun mä sanoin, että mä en usko, että vaikka Elan tyyppiset ympäristöt, että me niinku litteroidaan alusta asti kokonaan, niin se nyt ei varmaan ihan maailman loppuun tule jatkumaan, koska kyllä me nyt ollaan nähty erilaisia hyviä tuloksia tämmöisissä pienemmissäkin kielissä. Ja mä itse jotenkin ajattelin, että tämmöisestä me voidaan saada niinku tosi paljon miellyttävämpi litterointiympäristö kuin moni muu on, mitä ollaan nähtykään tähän mennessä. Et suosittelen kokeilemaan myös tätä. Tässä on sitten tietysti omanlaisia tietoturvakysymyksiä, että siinä kautta olisi tarkkana, että millaisia sääntöjä sitten on esimerkiksi niin kuin omalla yliopistolla, että kun sä teet tällaisia nauhoituksia, niin millaisia nauhoja ne on, millaisia henkilötietoja niissä on, mihin sä saat lähettää niitä. Ja niitä kannattaa niin kuin aika paljon kysellä just siellä omassa laitoksessa ja omassa yliopistossa, ja mitkä on tämänkin suositukset, koska nämäkin muuttuu koko ajan. Ja teknisesti, jos on vaikka joku netin kautta oleva järjestelmä, niin sen pystyy tekemään hyvin tietoturvallisesti, mutta sitten on aina oma kysymys, että onko järjestelmä esimerkiksi auditoitu sillä tavalla, että ollaan varmoja, että se on täysin turvallinen. CSC:llä on omia hyviä järjestelmiä kyllä kehitteillä ja ymmärtääkseni olemassakin sensitiivisen datan käsittelyyn, eli siinä mielessä eletään kyllä hyvin kiinnostavia aikoja. Lopetetaan sitten tähän ja näihin tunnelmiin, että Elania kannattaa kokeilla ja hyödyntää, ja me laitan tosiaan tuohon kurssin materiaaleihin muutaman erityyppisen tämmöisen template-tiedoston, niitä pystyy testailemaan, että mikä sopisi omaan käyttöön. Ei muuta kuin oikein mukavaa kurssin jatkoa kaikille, ja laittakaa myös niin kuin rohkeasti sähköpostia ja kysykää, jos joku asia on epäselvä ja
haluaa kommentoida tai tarkentaa jotain asiaa, niin hyvin mielellään palautetta otetaan vastaan. Kiitos vaan.